Moi, mä oon Ansku ja tervetuloa mun kanavalle. Mä teisin tänään jotain ihan hirveän hullua. Mä siis mietin, minkä video mä voisin tehdä seuraavaksi. Sitten mä katsoin, mitä olisiko ollut jotain sarjaa, mitä mun olisi pitänyt jatkaa tai jotain. Ja sitten mä tajusin, että kun mä postaan tän se mun seuraava video, mikä tulee olemaan tämä video, niin se tulee olemaan mun 100. video. Yeah, 100. video, minkä mä oon koskaan tehnyt mun YouTube-kanavalla. Ja se on mun mielestä aika hullua. Ajatellaan, että on sitä nyt tullut tehtyä jo 100 videoa tälle YouTube-kanavalle. Mitä tässä on nyt ollut? 2 vuotta? Vähän yli 2 vuotta kai. Kun mä aloitin tämän YouTube-kanavan, jotain sellaista. Niin onhan tää nyt aika hullua ajatella, että tää on nyt mun 100. video, minkä mä koskaan teen. Sellainen, minkä mä julkaisen. Joten niin. Eli mä ajattelin, että me voitais tehdä sen kunniaksi jotain, mikä liittyy johonkin, mitä mä oon tehnyt koko tämän mun YouTube-ura-asian ajan. Ja jos et ole arvannut vielä, mikä se voisi olla, niin se liittyy tietenkin meidän ihanan nukkekotiin täällä. Koska se oli ei se ensimmäinen video ollut, minkä mä tein, mutta se oli ensimmäinen sarja, minkä mä koskaan aloitin, ja se on vieläkin, mä oon tehnyt sitä tähän päivään asti, joka on aika pitkään. 2 vuoden tällainen projekti, kun sitä on nyt tässä välissä ehtinyt tehdä. Joten mä ajattelin, että ne vois, kun meillä on siinä enää siis keittiötä tekemättä ja sitä eteisaluetta, niin mä ajattelen, siitä tulee enää vaan, meillä on ehkä noin 3 enää noita nukkekotivideoita tehtävänä, että se nukkekoti on valmis. Sitten mä en enää tiedä, mitä mä teen. Sitten pitää ehkä aloittaa jotain muuta projektia. Mutta niin. Niin mä ajattelin, että vois pitää, että me voitais koristella yksi niistä huoneista sillai vähän diskomeininkiä ja sitten laittaa sinne vähän pöytä ja sitten vähän kaikkia mahdollisia juhlaherkkuja ja sellainen vaikka joku diskopallo ja sitten jotain koristeita, niin saatais vähän yhdessä juhlia sitä, että mun kanavalla on tämän videon jälkeen nytten 100 videoa. Niin mä ehdin tossa jo miettiä, että mitä mä voisin sinne tehdä. Mä ajattelin semmoista tehdä sellaisia viirejä. Onko se viire? En tiedä, onko se viire. Sellainen, missä on sellainen narresti sinne pieniä paperikolmioita. Niin sellaisia voisi tehdä. Sitten mä voisin tehdä sinne diskopallo. Ja vähän kaikkea sellaista juhlahommaa. Ja sitten laittaa kaikki mun hahmot vähän bilettämään siellä. Niin mä menen hankkimaan vähän tarvikkeita niihin. Ja alan myös vähän miettiä, miten mä voisin näitä ideoita toteuttaa. Ja sitten aletaan kasaamaan näitä asioita sinne huoneeseen. Okei, mulla on siis, mä keräilin tähän vähän tarvikkeita, mutta ensin mä ajattelin, mä voisin näyttää teille siis hahmot. Nää on siis kaikki nää nukkekoti-hahmot, mitä mulla on. Kaikki samaa sarjaa mun mielestä. Sitten ainakin nää tuli samassa sarjassa. Tällä oli ehkä joskus nimi, kun tää oli kauppias. Nyt se asuu täällä talossa, eli se ei ole enää se kauppias. Tässä on siis Mari. Ainut jolla periaatteessa on nimi. Niin tässä on siis niitä muut tyypit, jotka on nyt asunut tuolla mun kotissa myös. Niin tässä on mummo. Ja tässä on vaikka Pirjo. Ja tässä on vaikka Senni. Pirjo, Senni, Maria, mummi. Tai mummi, olkoon mikä on. Niin, no niin. Mut siis, mä ajattelin, että yksi juttu, minkä mä ainakin haluan sinne on diskopallo. Ja mä en löytänyt mitään sellaista oikein kokoista ympyrää. Joten mulla on tällaisia pähkinöitä näitä. Mä en muista, mitä pähkinöitä näitä on. Näitä pähkinöitä, mitä mä oon löytänyt ulkoa. Niin mulla on folio. Tässä on siis tällainen matkapuoli. Ja tässä on tällainen kiiltävä puoli. Niin mä ajattelin, että voisin vaan kääriä tää folioon. Niin sit siitä pitäisi tulla sellainen diskopallotyyppinen. Ja sitten me tarvitaan siinä sisälle myös sellainen naru, mistä se sit voi roikkua tossa katossa. Joten mun pitää vähän selvittää tätä mun lankakasaani tässä, mutta me varmaan sit sidotaan ehkä tohon sisälle joku lanka. Ja sitten sidotaan se sillä kiinni. Joten aletaan hommiin. Katsotaan vähän mitä tästä tulee.
siis, tässä on siis muuten tää diskopallo. Ihan kiva siitäkin tuli. Ja nyt mulla on sellaista lankaa. Ja sitten mä sain joskus lahjaksi tällaisia papereita. Kaiken maailman papereita. Niin täällä on ihan sellaisia, mistä me voitais tehdä sellaisia niinku koristeviirejä. Mä laitan vaikka tohon kuvan. Niin, tollasia. Niin me voitais nyt valita, että tää on ihan hirveän ihana korttikohtia esimerkiksi. Mutta niin, täällä on esimerkiksi tällainen. Mun mielestä tää olisi aika hyvä. Niin tästä mä leikkaan tästä sellaisia niinku salmiakin muotoisia kuvioita. Ja sitten se voi taittaa kahtia ja laittaa tämän langan ympäri, niin siitä tulee sellaisia kolmioita. Niin mä teen tän saman homman. Mulla siis täällä on ihan normaali paperi, niin mä etin täältä vähän kivoja kuvioita. Esimerkiksi täällä on tällainen pinkki. Tai sitten täällä oli sellainen yksi pallokuvia myös. Täällä esimerkiksi tällaisia palloja. Mun mielestä voisi olla aika hyvä. Niin vähän tällaista, mä vähän mietin täältä, että mitä papereita voitaisiin käyttää. Ja sitten voisi alkaa liikkaamaan näistä sellaisia kuvioita. Esimerkiksi me voitaisiin vaikka tehdä näillä 3. Okei, nyt meillä on siis paljon näitä kolmioita. Meillä on siis ne kolmioita. Salmiakkikuvioita. Eli meillä on tällainen kuvio. Meitä nyt näe kovin. Tällainen kuvio. Tällainen pallokuvio. Ja ihan vaan pinkki. Sopii mun mielestä aika hyvin yhteen tällaisena pinkkisävyinä. Ja sitten mulla ei siis ollut tarpeeksi sellaisia, mä olisin aika halunnut tehdä sillä niin punaista ja keltaista ja vihreätä kaikki sellaista, mutta mulla ei ollut sellaisia tarpeeksi kirkkaita värejä siihen, niin mennään nyt näillä. Ja sitten mulla olisi siis tällainen naru. Mä en ole varma kuinka monta mä teen niitä, mutta ainakin nyt 1. Niin saatan sitten tehdä muita tähän jälkeenpäin. Niin nyt me otetaan täältä tää meidän naru. Ja yhden näistä mä hinkilö taittaa. Niin sitten me laittaisiin se taitettu pala tähän. Ja taitettaisiin tällainen ympäri tällainen. Sitten tulee tällainen kolmio. Ikuisuutta myöhemmin. Okei, nyt meillä on siis tässä nämä meidän kolmiot ja nyt me vaan liimataan ne tähän. Okei, meillä on nyt siis tästä meidän koristeasia. Ja hirveän vaikeaa on tehdä, kun tää liima tarttuu kaikkialle. Ja niin kuin huomaatte, nämä menee vähän eri suuntiin, josta mä en hirveästi tykkää. Niin mä käyn laittamaan tän painon alle, niin kuin kirjan tai jotain. Sieltä nyt paperia välissä, ei tää kirjan ei mene liimaa. Niin mä käyn laittamaan tän vähän niin kuin painautumaan. Ja sitten me voitais katsoa, mitä muita koristeita me sinne voitais tarvita. Okei, eli nyt meillä on siis koristeena tämä meidän diskopallo ja sitten tämä yksi nauha. Niin, sit mä ajattelin, että sinne voisi olla kiva laittaa joku pöytä. Niinku kulmaan. Mä näytän kohta, mihin ne vois mennä. Niin sit mä löysin tällaisen ruukun. Tää oli yhdestä tuoksukynttilästä. Tosi hyvä tuoksukynttilä. Joo, granaattinomelan tuoksuna. Tosi hyvä. Niin mä ajattelin, että tää voisi toimia hyvin pöytänä. Ja kun mulla on täällä aika paljon tällaisia kankaita. Täällä etten hirveän hyvin näe, mutta eihän se nyt haittaa. Niin mulla on aika paljon kankaita, mä voitais laittaa tähän päälle sellainen pöytäliina. Ja mä löysin siihen mun mielestä ihan tosi hyvän kankaan. Siis katsotaan tätä. Tää on tällaista suht läpinäkyä, kyllä tästä vähän näkee läpi. Mä ainakin näen vähän läpi tästä, jos se laittaa tosi lähelle. Otakaa tästä läpi. Ei tätä näe tästä läpi. Kuitenkin. Niin tämän voisi laittaa tähän päälle tällainen. Ja sitten mä ajattelin, että tästä voisi myös leikata sellaiseksi niinku tanssilattiamatoksi. Sellaisen jutun. Ja sitten mä ajattelin, että jos meillä on pöytä, niin kai meillä on pakko olla jotain herkkujakin. Joten sen lisäksi, että mulla on tuolta aikaisemmin tulleita lautasia, niin mä ajattelin, että me voitaisiin tehdä kakku. Joten mulla on siis, mä en tiedä mitään väreistä ja mulla on vaan ihan random värejä sekoittunutta muovailuvahaa, niin mä ajattelin, että mä voisin yrittää sekoittaa vihreätä, sinistä, keltaista ja pinkkiä. Niin mä vähän katon, että mitä näistä tulisi, kun mulla ei siis ole mitään kunnon värejä tästä muovailuvahassa. Niin mä ajattelin, että me voitais
laittaa tämän päälle vaan ruskeita muovailuvahaa ja tehdä tästä suklaakakkua. Ja sitten me voitaisiin laittaa tänne vähän mukeja ja ehkä joku mehukannu tai jotain. Nyt kun meillä on täällä kaikki nämä meidän jutut, mitä me ollaan valmistettu, niin mennään laittamaan bileet pystyyn. Heippa! Ja kiitos teille kaikille, jotka olette olleet täällä mukana mun matkassa.